Suomessa pitää olla niinku super overall hyvä kaikessa. Joo. Juuso Hietanen on loistava esimerkki. Se on turnauksen briljanteimpia luistelijoita. Joo. Peliälyä on vaikka muille jakaa, taitava, nopea maila. Mutta se veto on niin paska, että se ei saa siniseltä lennossa kiekkoa, joo, siis oikeasti vastustajan maalille. Joo. Vaikka sillä olisi 1000 paikkaa YV:llä, niin semmoista flipperin kuulaa ei tuukka, joo, kuin kerran sarasvuodessa, että se menee maaliin.